Hei, tervetuloa näkemisen asiantuntija Arto Karhunen. Kiitos. Meillä on Arto tullut tuonne Radionovan nettisivujen kautta osoitteessa radionova.fi/kilpailut. Erinäköisiä kysymyksiä liittyen silmälaseihin, ikänäköön, aikuisnäköön, näön huoltoon. Mutta aloitetaan ikänäöllä ja aikuisnäöllä. Kysymys kuuluu, että miksi joudun viemään tekstin nykyään kauemmaksi, jotta näen lukea? Mä en ole ihan varma, että onko mun aviomies osallistunut tähän ja laittanut tämän, koska meillä on kotona tällainen tilanne. Kyllä. Hyvin tuttu tilanne varmaan tosi monessa perheessä. Ja tämä oikeastaan johtuu yksinomaan siitä, että toi silmän ikioma zoomi, eli kyky katsoa tuohon lähelle, alkaa pikkuhiljaa, kun ikää karttuu, niin vähenemään. Siellä silmän sisällä on mykiö, ja mykiö tavallaan on se meidän zoomi, tai oikeastaan sanotaanko zoomin moottori, joka mahdollistaa sen, että me nähdään tuohon lähelle. Ja tuossa noin 40 päälle, kun päässään kilsoissa, niin sitten rupeaa käymään semmoinen homma, että se ei yksinkertaisesti ilman pientä lisäapua enää jaksa katsoa tuohon noin 20-30 senttiin, vaan teksti on oikeasti vietävä sinne vähän hassultakin näyttävään noin 40 senttiin, taikka jopa kauemmaksi. Musta on masentavaa, kun puhutaan ikänäöstä, ja sä kuitenkin käytät esimerkkinä, että kun päästään 40, niin. Ja me mietitään, että meillä ei montaa vuotta enää tähän ole, kun on usein ajatellut, että ikänäkö on, niin kuin, sehän on mummojen ja vaarien juttu, mutta se tulee jo 40. Vähän samoilla teemoilla jatkotaan, on tullut kysymys, tai oikeastaan kommenttikysymys, että ärsyttää raahata erikseen lukulaseja mukana, vaikka yhdet lasit on jo päässä, onko tähän joko ratkaisua. Mutta näitähän näkee näitä tyyppejä, joilla on ikään kuin yhdet lasit otsalla ja sitten yhdet on silmillä. Mikä on ratkaisu? Kyllä, no tähän löytyy tosi helppo ratkaisu. Eli monitehollinssi on nykyaikainen ratkaisu yleislasiksi. Lukulasi sä näet sillä tosi hyvin lähelle. Mutta sitten tuleekin ongelma, kun kohteet alkaa olla kauempana kuin 60-70 senttiä. Sanotaan, että ihan tuommoinen niin kuin näyttöpäätä alkaa olla lukulasilla tosi vaikea, se menee liian lähelle ja sä oot ergonomisesti tosi hankalassa asennossa. Sitten jos on puhtaasti kaukolasit, no okei, sä näet tosi hyvin kauas, homma on tosi mukavaa, mutta sit sulla pitää olla taas ne jatkokädet mukana, että näet taas siihen lähelle, kun se silmän zoomi ei yksinkertaisesti enää vaan jaksa. Mutta monitehollinssi, siinä on portaattomasti kaikki ne sun tarvitsemat voimakkuudet, eli kauko-osalla näet hyvin sinne kauas. Lähiosalla eli sillä linssin alaosalla näet tosi hyvin lukea ja siitä löytyy myös se niin sanottu välialue eli tietokoneetäisyydet tai sinne minne ylipäätänsä sun käsi yltää, mitä ikinä tarvii nähdä, niin sä näet ne myös tosi helposti ja vaivattomasti. Eli moniteholinssi on se oikea ratkaisu tämmöiseen yleislasityyppiseksi lasiksi kaikille, joilla toi ikänäkö, aikuisnäkö, miten ikinä halutaankaan tätä luonnollista asiaa kuvata, niin alkaa vaivata.